Arja Pukkila, millaisia palveluja ja elämyksiä ja erilaista hevosvoimaa Powerparkista löytyy? Powerparkista löytyy kartingpuolta sisältä ja ulkoradalta. Sitten sieltä löytyy tietysti majoitusta ja huvipuisto- ja ratsastusmahdollisuutta tulevana kesänä. Minkä kokoiset kaverit pääsevät karting ajamaan? Pituusrajoitus on 130 senttiä, että pääsee ajamaan lasten autolla. Sitten pitää olla kaverin 150 senttiä pitkä, että pääsee aikuisten autolla. Ja lisäksi löytyy tandemeita, eli siellä on sitten niin sata jäiti ajamassa ja lapsi saa sitten olla kyytis mukaan. Millaisia ovat teidän majoitusmahdollisuutenne? Majoitusta löytyy 3 hotellista, mökeistä sekä sitten tietysti meillä on tuo asuntovaunu kautta autoalue. Paljonko teillä on ollut vierailijoita? Viime vuonna on ollut semmoinen 400 000 kävijää, että kiitos heille. Minkälaista porukkaa se on ollut? Sieltä on löytynyt ihan lapsiperheitä, yrityksiä, eläkeläisryhmiä, eli ihan kaiken ikäisille löytyy meidän alueelta tekemistä. Jos ei nyt Suomen kartta ole niin hyvin hallussa, niin missäs Alahärmä oikein onkaan? Alahärmä kuule löytyy Pohjanmaalta ihan tuon Seinäjoen ja Kokkolan puolivälistä.